olemme Helsingissä. Täällä Mika Saukkonen ja Timo Jutila. Tiedossa on näissä Mikan ottelu. Ja nää joukkueet ei ole toiselle mitään ilmaiseksi. Sen pidemmittä puheitta lähdetään seuraamaan illan ottelua. Helsinki vastaan Lukko. Kumpikin valmentaja tykkää käyttää kaikkia ketjujaan jo aikaisin, joten sitä kannattaa käyttää hyväksi. Jos kumpi tahansa joukkue saa tänään laitettua ykkösketjunsa kolmos- tai nelosketjua vastaan, maaleja voi tulla jo ottelun alussa. Kaikki on valmista. Aloitus menee Helsingille. Numero 18. Nopea veto. Vehanen onnistui torjunnassa. Kahdella yhtä vastaan. Ampuu kiekon. Hyvästä paikasta. Numero 94. Löytää. Hän kuljettaa kiekon keskelle. Laukoo suoraan. Ja hän tekee ottelun ensimmäisen maalin. Siinä nähtiin, että jos ei koita ja voita, maalille nouseminen kannattaa aina. Kaveri oli täydellisessä paikassa, voimi paluu kiekon ja iski sen maaliin. Numero 89 voittaa aloituksen. Numero 89. Kuva, suora veto. Maali ja se on 2-0. Tuolla tavalla, niin laukajan on vain pistävä kiekko sisään nopeasti. Pelikellossa ei vielä edes 5 minuuttia, joukkue on 2 minuutin karkumatta. Nyt yrittää selkeästi varmistaa voittoa. Numero 52. Numero 45. Ampuu. Pettinen hakee sen itselleen. Hänet pistetään maihin. Numero 45. Nappaa kiekon. Hän syöttää kiekon Kaaralle. Ylös ja läpi keskeltä. Taklaus. Numero 3. Hän on sinivivon paremmalla puolella. Laukaus. Ampuu sivulta. Kahdella yhtä vastaan. Ja uskomaton liike. Maali! 3-0! Tuollaisia liikkeitä ei näe yleensä kuin harjoituksessa. Uskomaton maali, ei voi muuta sanoa. Aloitus menee Helsingille. Numero 52. Numero 60. Numero 45. Mies pannaan maihin. Torkki vie sen. Kova laukaus. Numero 60. Numero 69. Loko suoraan. Vehanen kääntää sen sivuun. Torkki vetää kudin. Luango onnistui torjunnassa. Numero 69. Laukaisee. Saarella ottaa kiekon itselleen. Numero 60. Lauko suoraan. Maali, peli on 4-0. Rystypojan maalit tuntuvat välillä olevan katoavaa kansanperinnettä. On aina mukava nähdä, kun joku tekaisee maalin mailan lusikkapuolelta. Forsberg voittaa aloituksen. Maali tekee numero 17. Forsberg. Syöttäjä numero 3. Lauko suoraan. Numero 3. Syöksyy irtokiekkoon. Hän vie keskelle. Viivan yli hyökkäysalueelle. Kaara! Laukoo kiekko. Luango! Torjuu! Kahdella yhtä vasta. Suora laukaus. Vasemmalta. Tekee maalin. Se on suomeksi hattutemppu tai kypärätemppu. Ihan miten vain haluat. Maalivahti ei nähnyt yhtään mitään, mitä meni sen oikein. Se oli hirveä veto. Olemme valmiita aloitukseen. Numero 18. Voitti aloituksen. Numero 18. Numero 21. Ampuu maalia kohti. Maalin lähellä. Hän tekee maalin.
Se veto oli tarkoitettu maaliin, eikä minnekään muualle. Siinä saatiin koko voima lämärin taakse. Ja aloitus lähtee siitä. Numero 44. 18. Numero 18. Numero 42. Chris Pronger. Ja numero 44. Numero 94. Van Tijmen. Hän tekee maalin. Tuossa kuviossa pakit olivat alta vastaajana. Puolustus sai koko ajan arvuutella, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja nyt mentiin pahasti tappeliin. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Kaara. Kahdella yhtä vastaan. Ranne Louko. Luango. Kääntää sivuun. Numero 69. Ampuu kovaa. Ensimmäistä erää jäljellä. 1 minuutti. Louko kieto. Luango onnistui torjunnassa. Jalkatorjunta. Maalivahti torjuu senkin. Summeri soi ensimmäisen erän päättyisi merkiksi. Menemme tauolle 7-0 tilanteessa. Nyt lähdetään toisen erän pariin. Jos jakavat säilyttää johtonsa, niin keskittymisen ei parane helpoin. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Numero 18. Voittaa aloituksen. Numero 94. Hän katkaisee sen. Keskeltä läpi. Ampuu kiekko. Maalin läheltä. Luango käänsi muualle. Kestää edelleen. Numero 9. Maali. Hän tekee maalin. Hieno veto ylös. Kostaa turha syyttää maalivahtia. Sitä ei olisi sanonut arvata, vaikka olisi ollut mikä selvän näki. Ja kohta lähtee. Aloitus menee Helsingille. Numero 17. Apu nopeasti. Numero 60. Ja uskomaton liike. Hän tekee maalin. Siinä on todellista lahjakkuutta. Tuollaisia kiekkoja näkee harvemmin tällä tasolla. Se vaatii kylmiä hermoja. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Numero 44. Numero 60. Numero 94. Tuolla tavalla vapaita miehiä tulee käyttää hyväksi. Puolustus ei pysty pitämään kaikkia pelaajia ja se kostautui tylysti. Kaikki on valmista aloitukseen. Numero 44. 18. Syöttäjä. Yhdellä yhtä vastaan. Ampuu kiekko. Hyvästä paikasta. Kiekon menetys. Yhdellä yhtä vastaan. Luango. Vie jalat yhteen. Torkki. Edessä. Numero 9. Ylös ja läpi keskeltä. Yhdellä yhtä vastaan. Vuorio. Sulkee veräjän. Lokataan! Nopeasti ylös. Strongerille. Kaksi miestä vapaana. Suora veto. Jotkut tykkää kikkailla maalin edessä, mutta tämä kaveri antaa palaa täysin. Ja sitten aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Numero 45. Hän lähtee laitaa pitkin. Ampuu täysillä. Mies pannaan maihin. Hämäläinen. Saa kiekon itselleen. Hänet pistetään maihin. Numero 45. Maali edessä. Vuorio. Kääntää sivu. Ampuu kova. Luango. Kääntää vedon sivuun. Helsinki. Koskee kiekkoon ennen kuin se menee pitkäksi. Keskeltä läpi. Ylitorkko. Numero 45. Laukoo suoraan. Hän tekee maalin. Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Kaikki on valmista.
Aloitus menee Helsingille, Rongerille. Numero 60. Valtoo suoraan. Tuolla tavalla vapaita miehet tulee käyttää hyväksi. Puolustus ei pysty pitämään kaikkia pelaajia ja se kostautui tylysti. Olemme valmiita aloitukseen. Rongerille. Numero 17. Numero 69. Paitsio. Ja numero 44. Helsinki. Pelaa hyvää jääkiekkoa. Miehet luistelevat nopeasti ja se antaa heille etulyöntiaseman. Heillä on lahjakkaita pelaajia. Taklajat ei pääse heihin kiinni ja maalintekopaikkoja syntyy. Numero 44. Suoraan syötöstä. Ylös ja läpi keskeltä. Saarela. Laukoo. Luango. Turotti kiekkoon. Vetää suoraan. Vuorio. Saa mailansa väliin. Ampuu nopeasti. Lokataan! Bronger! Hän menee maalin taakse. Ampuu kiekon. Hän on laukauksen tiellä. Numero 17. Hän vie sen keskelle. Kova suora veto. Vuorio kääntää sivuun. Keskialueen yli. Viivan yli hyökkäysalueelle. Menettää. Numero 69. Nousu keskelle. Kahdella yhtä vastaan. Maali edessä. Toinen erä päättyi eikä tasaisesta ottelusta voida ainakaan tässä vaiheessa puhua. Kaksi ensimmäistä erää on ollut toisen joukkueen hallintaa, mutta ehkä se muuttuu kun kolmas erä lähtee käyntiin. Se voi olla liian myöhäistä. Maaliero on sen verran suuri. Numero 44. Yhdellä yhtä vastaan. Vuorio torjuu loistavasti hanskalla. Liikkuu ylöspäin. Viivan yli hyökkäysalueelle. Luango. Ja aivan mahtava hanska torjunta. Numero 94. Kiertää maalin taakse. Äänet taklataan. Larouz. Hän tekee maalin. Aloitus menee Helsingille. Tekee numero 10. Paitsi. Syöttäjä numero 27. Sami Turma. Ja aloitus lähtee siitä. Timonen. Nyt tulee. Hän tekee maalin. Mikilla on epäilemättä täyttä tavaraa. Maaliteko on vain yksi niistä monista eri tavoista, jolla mies auttaa joukkuettaan. Forsberg Nummiselle. Numero 14. Jerome Mikil. Syöttäjä. Forsberg ehti ajoissa kiekkoon ennen kuin se viheletään pitkäksi. Snellman niitataan maihin. Numero 44. Hän kuljettaa sen hyökkäysalueelle. Luango käänsi sen pois. Mies pannaan maihin. Numminen. Nyt tulee tekee maalin. Hieno veto suoraan syötöstä ylös. Näissä kaverit tiesivät vapaiden pelaajien arvon. Maalintekomahdollisuus paranee aina kun päästään ylivoimaan hyökkäykseen. Nyt saatiin sellainen tilanne luottua ja se käytettiin hyväksi. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Numero 89. Voittaa aloituksen. Yhdellä yhtä vastaan. Vuorio ja mahtava torjunta. Jerome Ginla. Ja numero 27. Mies pannaan maihin. Saarela. Äänet pistetään maihin. Porkka hakee irtokiekon. Ampuu kovaa. Maalin läheltä. Numero 44. Ottaa sen itselleen. Yhdellä yhtä vastaan. Nopea veto asemalta. Tekee maalin, se on kypärä temppu. Siinä ei tainnut maalivahti ehtiä silmiä räpäyttämään. Kaveri pisti menemään todellisen pommin kohti maalia. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Numero 17. Aukoo kova. Hän tekee maalin ja se ei ole vähempää eikä enempää kuin hattu temppu. We'll be right back.
osasivat jorutella lämäriä, mutta kun kuti on noinkin voimakas ja tarkka, niin sitä on paha mennä estelemään. Ja kohta lähtee. Numero 44. Yhdellä yhtä vastaan. Vuorio. Pistää länget kiinni. Maalin takana. Mies pannaan maihin. Hän tekee maalin. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Stronger. Maali tekee numero. Yhdellä yhtä. Tekee maalin. Ja kielko lähti mun tykin suusta. En tosiaan haluaisi mennä sen eteen. Kaikki on valmista aloitukseen. Stronger. Numero 89. Laukoo suoraan. Hän tekee maalin ja se ei ole vähempää eikä enempää kuin hattu temppu. Liian kovimpia laukoja. Nätti maali. Ja sitten aloitukseen. Numero 44. Keskeltä läpi. Tappava laukaus. Vuorio tekee maalin yläpesään. Tykkää kikkailla maalin edessä, mutta tää kaveri antaa palaa täysin. Kaikki on valmista. Numero 44. Numero 9. Vetäisee kovaa. Maalin läheltä. Tekee maalin. Hieno vetto ylös. Siinä ei täysmaalivahti ehtiä silmiä räpäyttämään. Kaveri pisti menemään todellisen pommin kohti maalia. Olemme valmiita aloitukseen. Numero 44. Numero 44 on paitsiossa ja tuomari viheltää pelin poikki. Helsinki on pitänyt päänsä kylmänä ottelussa. He eivät ole ottaneet turhia jäähyä ja se on kannattanut. Jäähyaition ovea ei kannata turhaan kolistella, jos meinaa pärjätä tällä tasolla. Numero 44. Numero 9. Laukoo suoraan. Blokataan! Vuorio potkaisi sivuun. Mies pannaan maihin. Porkka. Mies pannaan maihin. Numero 9. Tekee maalin yläpesään. Tuossa kuviossa pakit olivat alta vastaajana. Puolustus sai koko ajan arvostella, mitä seuraavaksi tapahtuu, ja nyt mentiin pahasti tappeluun. Ja aloitus lähtee siitä. Numero 18 voittaa aloituksen. Numero 17. Kurjaveto. Maalin läheltä. Mies pannaan maihin. Numero 69 nappaa kiekon. Paitsi onhan se on. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Strongerille. Numero 18. Ampuu kiekon. Vuorio saa jalat eteen. Mies pannaan maihin. Vetää kovan kudin. Edessä. Luango kääntää sivuun. Saarela. Uusi kutti. Luango saa jalan eteen. Maalin takana. Hän pitää kiekosta kiinni. Tämä mies vie vastustajaa kuin vierastaa sikaa. Kyllä oli uskomaton suoritus tänä iltana. Ei voi muuta sanoa. Kyllä. Kolme maali ja 5 syöttöpinna. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Kara! Alkoi kolmannen. Se oli hieno. Tekee maali. Upea maali. Siinä on todellista lahjakkuutta. Tuollaisia kikkoja näkee harvemmin tällä tasolla. Se vaatii kylmiä hermoja. Ja kohta lähtee. Kara! Maali tekee numero 52. Numero 45. Suora alko. Vuorio torjui.
yrittää maalia. Luango! Ja upea torjunta. Numero 44. Käy ottamassa kiekon. Hän nappaa kiekon. Numero 45. Ja se oli paitsio. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Numero 18. Voittaa aloituksen. Ampuu. Ohi meni. Numero 18. Numero 94. Numero 9. Ja peli viheltään poikki paitsion vuoksi. Kaikki on valmista aloitukseen. Numero 18. Voitti aloituksen. Pettinen joutui takatuksiksi siitä. Tämä on tällaisen Helsinki. Voitti ansaitusti ja isoin lukemin. Tällaiset pojat tekevät tiimeitä joukkueen itsetunnon.